Mikko Koronen, uran ensimmäinen voitto Euroopan Tourin karsintafinaalissa. Tämä on sulle ollut rakas paikka, mutta nyt tämä on varmasti vieläkin rakkaampi paikka. Joo, ihan uskomaton fiilis. Pystyi puristamaan vielä voiton. Että jännitti kyllä ihan periaatteessa koko päivä, mutta silti pelin vaan hyviä lyöntejä koko ajan. En mä tiedä, mistä ne tuli. Ja miten toi tosiaan, sä et ollut voittokamppailussa juurikaan hirveästi aikaisemmin, niin kun eilen käytiin läpi tänään, niin millainen tilanne se oli sulle? Kuinka uusi juttu tai kuinka uusia tunteita sieltä niin tuli pintaan? No, se oli jännä, että ei tullut oikein mitään. Siis, koska tämä on kuitenkin erilainen kilpailu sille, että ei tämä ole niin kuin normikisa, että tätä tullaan voittaa. Okei, pitäisi tulla tietenkin, mutta täällä pitäisi olla 25 joukossa. Ehkä tämä on sen verran erilainen kilpailu, että sitä voittamista ei niin kuin miettinyt sille. Miten toi, käydään vähän tämän loppuun läpi, saatiin kamerat paikalle siinä jossain 14 kohdalla, niin siinä vaiheessa sä joit paratoreja yhdellä. Miten se loppu, käytkö vikat 4 vihreäkään nopeasti läpi? En mä muista mitään niistä. Ei se, mun mielestä se löi vähän huonoin lyönteisiin pari, 16 ainakin se teki, eikö se, anteeksi, 17 se teki boki. Että siihen se varmaan niinku ratkesi. Kai se paareen teki siihen. Tyhjä olo taitaa olla kaveri. Vähän silleen joo, en mä muista. Vikareikä, sä tulit siihen kahden lyönnin johdossa, loistava drive ja mitä siitä, oliko siinä vaiheessa olla selvää, että nyt voitetaan? No joo, lähdettiin lyömään vaan lipulle, ettei siinä ollut mitään muuta. Lipulle vaan, että kyllä se kortti nyt oli aika salettiin siinä kohtaa. Miten se suomalaiset Antti, Annika, minä, Jaska, ketä kaikki siinä oli, tulisi kumppapuolon kanssa kastelemaan sut, niin oliko se aina niin kuin voittajafiilis? No oli vähän yllätys itse asiassa. Karsinoista tullaan, mutta hienoa se oli. Suoraan silmiin. Mites nyt ketsuppipullo avattu, ensimmäinen voitto takana. Kuinka paljon vahvempana sä lähdet ensi vuoden Euroopan Tourille, myös kategoria on saatu paljon vahvempana? No joo, toivottavasti. Toivottavasti se eka voitto antaa nyt hyvän boostin tuohon ensi kauteen ja pystytään niinku suorittamaan paremmalla tasolla taas. Pieni askel taas eteenpäin. Ja nyt se tärkein ja viimeinen kysymys. Miten juhlistaa voittoa? No en itse asiassa tiedä. Tänään mennään tuohon Barcelonan lentokentän lähelle johonkin hotelliin ja katsotaan mitä siellä sitten touhutaan. Otetaan ehkä lasillinen punaviini. Näin se Jaskikin sanoi. Hyvä Korhonen, onneksi olkoon iso tonnit. Kiitos tästä viikosta. Kiitos paljon, kiitos. Terveisiä kotiin. Terveisiä kotiin, joo. Ja kiitos kaikille yhteistyökumppanille ja kaikille valmentajille. Aivan mahtavia olette kaikki. Kiitos. Jaakko Mäkitalo, vähän kaksijakoiset tunnelmat varmaan sulla tällä hetkellä. Itse niukimmalla mahdollisella tavalla ulos Euroopan Tourista, mutta sinähän pelasit upeasti loppukierroksi. Siitä iso respekti. Millainen päivä sulla on ollut ylipäänsä? Joo. Kaikkihan lähtee ykköseltä liikkeelle ja ykkösen lähti viikon avaus draw väärää paikkaa, kun odotin sitä niin sanottua vähän huonompaa raivia, mitä tässä on koko viikko vedetty. Ja tänään oli sitten tosiaan tiiltä niinku, homma niinku siinä mallissa, mitä se on ollut aikaisemminkin ja sitä en osannut ihan aavistella tuossa ykkösen tiille. Ja pallo hukkaa ja tuplakorttiin ja vähän nihkeämpi startti. Miten sitten kuitenkin takaysin, etuysin loppuun, sä teit ysillä muun muassa hienon birdin ja siellä purisi tärkeät putteja sisään, niin sä voitko sanoa kuitenkin itsellesi ja hyvällä mieltä, että kaikkea sanoit tänään kentällä? Kyllä kaikki jää kentälle, se on niinku ihan fakta homma. Ja iso kiitos täytyy antaa myös kädille, se piti koko ajan niinku sen järjen mukana, kun itsellä tunteet oli mukana. Että kyllä mä sen verran kauan tätä peliä on pelannut, että mä nyt tajusin, että ei se yhteen reikää tää homma ei kaadu, mutta totta kai aika huonosta tilanteesta joutui lähteä sitten, varsinkin vielä Pogi neloselle, niin pitkä oli matka takaisin, mutta hyvin pääsin takaisin ja peli on ollut kuitenkin sellaista, että mä tiesin, että niitä pöydejä tulee, jos vaan jaksaa odotella. Vikalla vielä lopet kisaa ihan mahtavaa puttiin pöydi siihen. Tiesi, tai saattaisi klubille ehkä hetki odottaa, että siellä oli ihan pienempi mahis, että se olisi voinut riittää. Mitä nyt tässä vaiheessa jäit ulos, niin ensi vuonna kuitenkin saat jotain starttia eteen, jos haluat. Miten sä aiot käyttää näin? Kyllä mä luulen, että mä ainakin jotain käytän varmasti. Mutta totta kai nyt tilanne on tämä, että nyt ollaan Challenge Tour-pelaajia ja hyvällä kategorialla siellä. Että varmasti niin kun koetetaan satsaa sitten kädin sanoin. Peli riittää kyllä, että nyt pitää vaan hoitaa itsensä sinne tourille. Että se on sitten Challenge Tourin kautta ensi vuonna. Hyvä ystäväsi, naapurisi Mikko Korhonen otti uran ekan voiton. Sä pääsit kumppaa heittää päälle. Miten sä aiot juhlistaa, että Korhosen kanssa voittaa?
molemmat ajetaan omat automme tästä eka tuonne Barcelonaan, ettei tässä ihan hirveästi vielä juhlita, mutta kyllä me varmaan illalla otetaan lasi punaviiniä. Hyvä. Varmasti ihan syödään hyvin tänään myös. Hyvä Jaakko, ensi vuonna kova. Kiitos.